Tehokas ja kannattava teollinen tuotanto on parhaimmillaan enemmän kuin osiensa summa. Lopputulokseen vaikuttavat kyky suunnitella ja hallita tuotannon eri osa-alueita, mutta kokonaisuuden toimivuuden voi ratkaista myös yhteistyökumppaneiden ammattitaito ja kokemus. Kitzel Oy on konepaja, jolla on vuosikymmenten kokemus teollisuuden tuotantoprosessin ongelmien ratkaisemisesta. Laadukkaasti ja tehokkaasti. Kitzel Oy on asiantunteva yhteistyökumppani, olivatpa kyseessä saha-, kaivos- tai maansiirtoteollisuuden tuotannolliset ratkaisut. Asiantuntemuksemme perustana on pitkäaikainen ja syvällinen kokemuksemme tuotantolaitosten ja koneiden suunnittelusta ja tuotannosta. Vaativat toimitussopimukset ovat edellyttäneet hyvää projektiosaamista sekä osallistumista asiakkaidemme menetelmä- ja tuotekehitykseen. Konesuunnittelussa käytämme nykyaikaista 3D-mallinnusta. Suunnittelijamme voivat tarkastella koneita yksityiskohtaisesti tai tehdä laitossuunnittelua tehdasmittakaavassa. Voimme esitellä asiakkaillemme jo investointien valmisteluvaiheessa, kuinka ja miksi ratkaisumme toimivat. Suunnittelun ja tuotannon tukena on oma tuotekehityksemme. Tarjoamme monipuolisen materiaalituntemuksemme, teknisen osaamisemme ja projektikokemuksemme asiakkaidemme käyttöön. Kitzel Oyn tuotannon laadun takaavat kokeneet ja koulutetut konepajateollisuuden ammattilaiset. Järjestämme työntekijöillemme myös täsmäkoulutusta yhteistyössä teknisten oppilaitosten kanssa. Emme ole riippuvaisia alihankkijoista, sillä koko tuotantoprosessimme on omassa hallinnassamme. Näin voimme soveltaa tiukkoja laatukriteereitä kaikessa, mitä teemme. Erikoisosaamisalueitamme ovat sahateollisuuden tuotantolinjat ja koneet, kiviainesten kuljetus- ja käsittelyjärjestelmät sekä sellutuotannon kuljetinjärjestelmät. Meillä on myös pitkäaikainen kokemus toimimisesta alihankkijana ja sopimusvalmistajana. Laadukkaat raaka-aineet, asiakkaan tarpeet huomioiva suunnittelu ja tuotantoprosessin hallinta tekevät Kitzel Oyn toimittamista tuotantolinjoista ja koneista varmatoimisia ja helposti huollettavia. Juuri huollettavuutensa takia Kitzel Oyn tuotteilla on pitkä käyttöikä. Asiantuntijamme ovat asiakkaan huoltotiimin tukena ja varaosien saatavuus on erinomainen. Yhteydenpito asiakkaisiimme myös tukee suunnitteluprosessiamme. Kentältä tuleva palaute on meille ensiarvoisen tärkeää. Se auttaa meitä tekemään työmme entistäkin paremmin. Kitzel Oy on perustettu vuonna 1993, mutta yrityksen juuret ulottuvat 1970-luvun alkuvuosiin saakka. Vuosikymmenen puolessa välissä Plancel Oy rakensi konepajan nykyiseen suuruuteensa. Plancel Oyn perintönä Kitzel Oy sai asiakaskunnan, toimitilat, koneet, ammattitaitoa ja projektikokemusta. Sahateollisuuden yhteistyökumppanin löytyminen laajensi edelleen yrityksen osaamisen kenttää. Kitzel Oy:llä on täällä Tolosenmäessä vaalittavanaan lähes 4 vuosikymmenen hieno konepaja, perinne ja perintö. Tämän perinnön vaaliminen tietää jatkuvaa kilpailukyvyn ylläpitoa, jo tuotteiden kehittämistä, toiminnan kehittämistä, eli kaikinpuolista uudistumista. Kitzel Oy on tuotannollisten ratkaisujen asiantuntija. Olemme toimittaneet avaimet käteen periaatteella lukuisia tuotantolinjoja merkittäville kansainvälisille asiakkaille. Toimimme lisäksi sopimusvalmistajana, jolla on erinomaiset valmistuspuitteet ja vakuuttavat referenssit. Teollinen tuotantoprosessi on parhaimmillaan enemmän kuin osiensa summa.
Kitsel Oy:ssä tuotannon asiantuntemus yhdistyy laadukkaaseen suunnitteluun ja ennen kaikkea vankkaan projektin hallinnan kokemukseen. Asiakkaanamme saat muutakin kuin konepajan palvelukseesi. Saat luotettavan ja joustavan yhteistyökumppanin, joka antaa osaamisensa ja kokemuksensa varauksetta käyttöösi. Kitsel Oy. Vankkaa osaamista joka vaiheessa.